Tervetuloa tänne Isojärven kansallispuistoon. Mä ensimmäiseksi kerron teille niin, että mun nimeni on Ilkka Talvi. Hauska tavata. Tervetuloa. Tosiaan tulkaapa sen verran lähelle, että näette vähän tästä kartasta tarkemmin. Mä esittelen muutamalla sanalla tämän Isojärven kansallispuiston ja vähän missä me kuljetaan tänään. Eli Isojärven kansallispuisto on perustettu 1982. Sitä on laajennettu jonkun verran tätä pohjoisosista tai Itäjärven pohjoispuolelta. Ja on tuommoinen 22 neliökilometriä kooltaan. Täällä näkyy nämä polkureitistöt, mitkä kulkee. Niitä on tullut itse vähän lisääkin tämän kartan jälkeen. Ja meidän tämän päivän reitti kulkee oikeastaan voisi sanoa, että tuon Kannuslahden ympäri mennään noin 3,5 kilometrin luontopolkua pitkin. Pysähyttään sillä tarpeen mukaan. Mä esittelen teille muutamia kivoja kohteita ja sitten vähän ärsytetään teidän erilaisia aisteja. Ja mä toivon, että teille kaikille jää tästä semmoinen mukava ikään kuin muistikuva. No niin, nyt lähdetään tätä luontopolun lenkkiä kiertämään, eli tuo Kannustos ja Lahti kierretään ja matkaa meille tulee oikeastaan tuo 2,5-2,6 ei mene paikkansa, kun me ei käy tuolla Niemessä, vaan mennään suoraan tuonne Kannuslahteen, eli semmoinen vähän repas 2 kilometriä me nyt saa matkaa. Niin kuin näette, täällä on hyvin merkitty opasteet. Samoin jos kamera vähän seuraa, että se ei olekaan mutta yhtä Antta. Saatko kuvan tuolta, ottaako tuolta asti, mistä näkyy noin? Joo. Eli värikoodit myöskin kertoo, mitä reittiä sä oot lähdössä liikkeelle. Ja kaupunkilainenkaan ei voi eksyä. No itse asiassa tästä lähihoitajaporukasta yksi perhe oli eksynyt. Se on tietysti. Tänä päivänä ihminen on vähän erkaantunut tästä luonnosta. Ei muuta kuin punaiset ja siniset. Tosiaan tämä on tämmöinen Mekin luokituksen mukaan, tämä on keskivaikea reitti. Yksi nyt kilometrillä alle 120 metriä on se korkeusero maksimissaan. Sitten tämä on aika kivistä ja juurakkosta, mikä tekee tämän jonkun verran luikkaaksi. Jonkun verran nousua ja laskua löytyy. Mutta meidän tarkoitus ei ole kiirehtiä täällä, vaan nauttia luonnosta. Käytetään ihan 2 tai oikeastaan 3-4 tuntia tähän taukoineen. Mä kaivan täältä jotain mun pussusta. Tuosta mä annan sulle käteen. Jää vielä kädessä. No niin, sulle kans. Täältä keijellä. Kyllä. Mä annan sullekin tänne. No, oman saat tuosta pistää vaikka taskuun. Nyt ottakaa se esine ja pistäkää sinne nenä alle ja haistelkaa ihan rauhassa. Ruvetkaa antaa muistojen tulvia mieleen. Ensimmäinen ajatus, mikä teille tästä tuo, pankaa se mieleen. Jos sieltä tulee joku toinenkin vahva muisto, ottakaa sekin sinne tavallaan teille esille. Kiirettä ei oo. Saatte haistella ihan rauhassa. Täällä näyttää, että täällä on otettu jo esine alas. Saatte ottaa liinat silmiltä pois. Kaikki varmaan tunnisti, mikä teillä oli siellä kädessä. Ihana tulo.